Kas hei, näytänpäs mä jotenkin tylsän valaistuneelta tässä, kun tuo valo nyt tulee vähän. Mutta tällä mennään. Niin kuin mä eilen vähän lupailin, niin semmoinen pieni joulumaa niin kuin, summaus tähän päivään. Kuten kuuluu, nenä on tukossa. Köhävaivaa. On vähän semmoinen flunssainen olo, mutta me ei anneta sen häiritä. Mulla on paikallisella hunajalla maustettua sitruuna Earl Grey -teetä tässä kyytipoikana. Se on ehdottomasti mun lemppari tee näin aamuisin. Se on jännä, että aamuisin kroppa vaatii mustaa teetä ja sitten päivällä juon oikeastaan pelkästään vihreätä. Nykyään on lipsahtanut kyllä enenevissä määrin myös kahvin puolelle, mutta tee pitää pintansa kyllä aika hyvin. Joo. Joulumaa tolleen noin niin kuin vielä summa summarum. Rankka 8 päivää, 73 tuntia. Hyvää oli ihmiset, tänä vuonna oli tosi ihania ihmisiä liikkeellä, hyvän tuulisia ihmisiä. Sanotaan, että yhtään sellaista kommenttia, kuten esimerkiksi viime vuonna, että onhan nämä ihan kivoja, vaikka ovatkin vain käsitöitä. Tai sitten, että miksi sä et tee niin kuin järkeviä käsitöitä, miksi sä teet tämmöisiä, mistä ei edes ymmärrä, mitä nämä on. Kommenttia ei tullut tänä vuonna. Ihmiset oli ihanan hyvällä tuulella joulumielellä. Ja se oli ihan mukava. Oli mukavia juttutuokioita ja näin. Se, että ihmisiä riitti, niin kuitenkin myyjät tuolla valitti, että raha oli tiukemmassa tänä vuonna ja että ostavia asiakkaita ei ollut entiseen malliin. Jos katsoo kirjanpitoa, niin viime vuotisesta jäätiin ihan inasen verran, ei paljon, joten se ei mun maailmaa kaada. Liekkö sitten syynä tähän maksavien asiakkaiden vähyyteen se, että veronpalautukset tuli ainakin osalle niin aikaisemmin tänä vuonna, eikä silleen muutamaa viikkoa ennen joulua. Se tietysti vaikuttaa aika paljon ostokäyttäytymiseen, mutta niin kuin kaiken kaikkiaan voin olla erittäin tyytyväinen joulumaahan. Se on aina hyvin järjestetty. Järjestelyt toimii, kun no, se on järjestetty nyt tänä vuonna, järjestettiin 21. kerran, että kokemusta on. Apua saa, jos tarvii. Ja niin kun hommat toimii ihan älyttömän hyvin. Se on tosi mukavaa tämä järjestävä porukka. Paljon kivaa ohjelmaa ja näin. Niin ei voi valittaa, että ensi vuoden pöytäpaikka sitten heti kun on mahdollista, niin varataan. Se mikä mua on hämmentänyt jonkun aikaa ja hämmenti tuolla joulumassa edelleen on se, että joo, mä puhun näitä yksinpuheluita, niin mä kirjoitan blogia, mä pidän Insta-tiliä, niin ihmiset tuntee, mutta mä en tunne ihmisiä ja näin. Niin se, että musta on niin ihanaa, kun tullaan kertomaan, että seuraan sua tuolla ja vitsi, kun oot laittanut kivoja kuvia ja näin. Mutta se, että oli ilo huomata, että ihmiset seuraa tosiaan oikeasti näitä mun videoitakin. Toki onhan mulla tilaajamäärä kasvanut ja muuta. Mutta niin kuin se, että se on vaan niin hauskaa.
Ja lämmittää sydäntä ihan hirveästi, kun tullaan kertomaan, että nämä on mukavia nämä mun höpinät. Mun välillä tuntuu, että onko näistä mihinkään, jaksaako näitä kukaan katsella ja muuta. Mutta kuitenkin kiitos ihan jokaiselle teistä, joka kävi moikkaamassa mua. Nyt mun on pakko laittaa tähän vielä semmoset kiitokset, että Instassa mentiin yli 1000 seuraajan. Se on mulle siis ihan järkyttävän iso asia. Mä en olisi ikinä voinut kuvitellakaan, että mulla on semmoinen määrä Insta-seuraajia. Kiitos, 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 kiitos ihan jokaiselle. Facebookissa huidellaan yli 500, sekin on tosi paljon, siitäkin mä olen erittäin onnellinen. Ja täällä YouTuben puolella eilisellä vilkaisulla niin oli 205 tilaajaa, mikä on myöskin iso asia mulle. Kiitos. Tän projektin tämän videopäivässä vuoden ajan myötä on tilaajamäärä humpsahtanut ihan huikealla tavalla ylöspäin. Samoin katseluminuutit ja muuta. Et niin kun vaan hämmentyneenä katselen tuota statistiikkaa. Joulumaan aikana tuli uusia seuraajia. Mulla tietysti oli kyllä pöydässä mainoslappu, että seuraa, mutta näin. Ja joo. Kiitos ihan jokaiselle. Teille mä näitä teen. Jokainen teistä on mulle tärkeä, vaikka mä en teitä tunnekaan. Te tunnette mut paremmin kuin minä teidät. Mutta se oli kyllä, on mukavaa nähdä ja aina tutustua teihin sen pikkusen verran, kun käytte mua moikkaamassa. Sen verran joulumaasta vielä, että ketut, lehmät ja heijastavasta kankaasta ommellut scrunchiet myi loppuun. Mikä oli siis tosi hämmentävää, että niin kuin niinkin paljon niistä tykättiin. Se oli positiivista, että kaikkea mitä mulla oli mukana meni. Että yksikään ei tavallaan ollut semmoinen huti-huti, että no ei mennyt. Mutta niin kuin kaikkea mitä oli mukana, niin meni. Se oli ihan kiva. Jotain meni enemmän, jotain meni vähemmän, mutta kaikkia meni. Nyt ei muuta kuin sitten vaan täytyy tehdä paljon uutta. Mä tässä joulun aikaan kertoilen vähän tulevaisuuden suunnitelmista ja muuta. Mutta tosiaan eilen taisin näyttää lankakeränä safrania, mutta sitten kun mä mun laatikkoa pengoin, niin löysin yhden tommosen ison minikrippipussillisen Dropsin Drops Sydän You Drop Loves You, niinköhän tää nyt pitäisi sanoa puuvilla lankaa. Ja ajattelin, että no virkataan nää, olisikohan näitä joku 14 kerää. Näitä on eri värisiä ja sitten on valkoista, eli selkeästi olen varmaan jotain Afrikan kukkaotusta meinannut. Ostin nämä muuten aikanaan edes jo nyt lopetetusta, valitettavasti lopetetusta. Olikohan se lankakahvila kadonnut lammas, oli Tuurissa. Aika lähellä keskisen kyläkauppaa, semmoinen pieni lankakauppa, niin sieltä ostin nämä aikanaan. Niin eilen sitten vähän lähdin kokeilemaan jo, niin Afrikan kukkiahan näistä tuli aika kivan näköisiä. Nyt mä sitten ajattelin näihin virkata tällä vaaleilla turkoosilla ton reunan. Ja kuten sanoin, niin triceratopsia tulossa. Joo, mutta tosiaan tää nyt on taas vähän poukkoillut, mutta kaiken kaikkiaan joulumaa oli ihan huikea. Huikea kokemus tälle vuotta. Jotain ehkä pieniä miinuspuolia joulumaassakin oli, mutta esimerkiksi säällehän ei nyt kukaan mahda mitään, eikä siihen, että se mun paikka tulvi. Ja se oli tietysti ehkä pikkainen miinus mun mielestä ja aika monen munkin mielestä, niin tää, että kun siellä oli nyt pari joulukonserttia, niin silloin oli myynti aika pidennetty 7:30 asti, eli kun ensimmäinen konsertti alkoi 6:00, puff, ihmiset hävis. Siellä rupesi myyjät pistää kamoja kasaan, peittelee tuotteitaan seuraavaa päivää varten. Sitten seuraava konsertti alkoi 8:00, muutama asiakas kierti ja totesi, että ihan kivoja tuotteita, mutta ei voi ostaa, kun on menossa konserttiin. Niin se, että ei kyllä kauheasti lyönyt leiville se pidennys, että
näin omasta näkökulmasta mä olisin ehkä ollut mieluummin kotona viime vuonna, kohan se nyt loppui, oliko se 5:30. Olisin loppus vaikka sitten siihen, kun se ensimmäinen konsertti alkaa. Mutta se oli järjestäjiltä kokeilu palautteen perusteella. Ja se on nyt kokeiltu, että voi olla, että jos ensi vuonna tuollaista järjestetään, niin en ehkä sinne loppuun asti ole, mutta kuitenkin. Mutta muuten, niin no nyt oli oikeastaan tämä yhden päivän kaatosade, mille nyt kukaan ei mahda mitään, plus sitten toi konserttipäivien pidennys, niin ne on semmoiset niin kuin ehkä miinusmerkkiset asiat tältä vuodelta. Eilen oli ilmestynyt lopullinen kävijämäärä joulumaahan, niin se oli muistaakseni reilu 21 000, olisiko ollut 21 800, että hyvin siellä riitti väkeä tänäkin vuonna. Joo, jes, mutta mä pistän käsitellen tämän videon tässä aamutuimaan ja nakkaan sen ilmestymään tonne iltapäivälle. Mä rupeen syömään aamupalaa. Höpinät jatkuu huomenna. Huomiselle ajattelin laittaa ihan tämmösen vähän aikaisemmin tehdyn videon. Saattaa olla, että höpisin siinä joulumaan etkoista. En mahtunut mun videojonoon ennen joulumaata, mutta mulla on muutamien joulumaatuotteiden esittely vielä tuolla teille näyttämättä, niin laitan huomiselle sellaista videota ja sitten ruvetaankin jo varmaan vähän niin kuin laskeutumaan tuohon joulun suuntaan. Mutta niitä sitten tuossa tulevina päivinä. Mehän nähdään taas huomenna uudella videolla. Mä rupeen popsiin teitä ja paahtoleipää nyt. Heippa rauhaa!